No Jyrki tässä, morjesta. Jatketaan Buickin Rivikasin uuden sylinterikannen suunnittelun parissa. Viime videolla esittelin tällaisen yhden sylinterimallin, jonka FT Machinesshopin Janne Kollanus jyrsi Uretaanin blogista. Ja sen kanssa sitten käytiin kansisetin virtauspenkissä ja todettiin, että se virtaa mukavasti. Jatketaan suunnittelua. Tämä oli 2019 vuoden loppua silloin. Sitten tuli vuosi 2020, koronavuosi. Se ei sinänsä vaikuttanut tähän asiaan, mutta FT Machineshop sai aika valtavan tilauksen prototyyppivalmistuksesta tuolta ajoneuvoteollisuudesta. Ja hän sitten oli sen kanssa aika lailla 24/7. Niiden prototyyppien valmistamisessa. Toki tätä suunnittelua jatkettiin aina välillä. Ja sitten tähän saman ajanjaksoon ajoittuu myös se, että FT Machineshopin Janne sitten hankki tämmöisen 5-akselisen DMUn työstökeskuksen käytettynä Saksasta, ja ennen kuin se oli sitten soittokunnossa, niin siinä kesti jonkun aikaa. Plus sitten, että kaikki työkalun pitimet meni uusiksi. Piti hankkia uusia työkaluja muutenkin. Siinä meni. Se taas vaihtuu CAD-ohjelmistakin toisen merkkiseen. Ja sitten siinä oli eri ohjaus kuin hänen aikaisemmissa 3-akselisissa vehkeissään. Ja sitten tietysti CAM-ohjelmista piti päivittää niin, että saa tehtyä 5-akselisen koneen työstöratoja. Eli kaiken tämän soittokuntoon saattamisessa plus haltuunotossa oli aikamoinen ponnistus. Ja näiden prototyyppien valmistus tietysti saa sitten uutta pontta ja vauhtia 5-akselisesta koneesta ja sen suomista mahdollisuuksista. Ja siinä kun mä katselin sitä hommaa sivusta, niin mulla syntyi ajatus, että tuollahan olisi aika makea tehdä sylinterikansi ihan umpijöötistä billetistä. Ja mä mietin, että miten me saataisiin sinne vesitilat, koska ne vesitilathan on aina ongelma billet-kansissa, että kuinka ne saadaan sinne, jäähdytyskanavat saadaan sinne kannen sisään koneistettua. Ja niitä on erilaisia toteutuksia, on kyllä nähty, enemmän tai vähemmän toimivia. Osa on semmoisia, että on niin kuin useampia kerroksia päällekkäin sandwichinä. Mutta mä jotenkin vierastan sellaista, koska sen tulee todella paljon tiivistettäviä pintoja. Ne venttiilit kuitenkin ja venttiilin ohjurit joutuu menemään läpi kaikki näiden kerrosten. Siinä on oma hommansa. Mutta mä sitten keksin, miten meidän tarvitsee tehdä sandwichinä, vaan saadaan ihan yhdestä blokista se tehtyä. Suunnitelmia muutettiin sitten sen mukaisesti. Ja vieläpä niin, että tämä 90 senttiä pitkä kansi tehdään se 2 pätkästä. Laitetaan niille oma verensyöttö. Eli vesi ei kierrä kannesta toiseen. Vesi kyllä nousee lohkosta kanteen, mutta molemmilla on oma syöttö ja oma ulostulo. Ja tällä sitten mentiin, mutta näissä autoteollisuuden osien valmistamisessa kului suunnilleen se 3 vuotta 2020, 2021, 2022. Ja sitten 2023 alussa Jannella alkoi vihdoin olla aikaa alkaa työstää tätä kantta, ja sitä varten hommattiin sitten 2 isoa kimpaletta 6082 alumiinia, ja Janne alkoi sitten työstää niitä muiden töiden ohessa.
Käsittelin lopulta 2023 helmikuussa ne oli siinä vaiheessa, että todettiin, että nyt ne on, voisi viedä 2024. 2023 helmikuussa taisi alkaa se koneistus ja 2024 helmikuussa ne oli siinä vaiheessa, että mä totesin, että viedään nämä tässä vaiheessa kansipajalle, jossa sitten asennetaan ohjurit, pronssiohjurit ja kovametalliset istukkarenkaat ja tehdään venttiilityö. Ja sitten jatketaan sen jälkeen, kun päästään vähän katsomaan niitä mitoituksia ja mikä sopii mihinkin. Saadaan oikeat venttiilit oikeille paikoilleen ja keinuvivut ja näin poispäin. Ja niin tehtiin. Mä vein sen kannen tonne kansisetille 2024 helmikuussa. Ja hän katsoi niitä kansia ja totesi, että hän kieltäytyy tästä työstä. Siitä syystä, että siellä ei ole tarpeeksi tukipintaa imupuolella istukkarenkaille. Eli me oltiin kaivettu ne kanavat vähän liian lähelle istukoita. Ja hän määräsi, että pitää täyttöhitsata. Ja hän sitten samaten otti puhelun luottohitsarilleen luisuskarakelle. Ja mä vein sitten ne kannet sinne. Ja sitten se homma alkoi viivästymään sen takia, että luisuskaraken tikissä ei vaan riittänyt kerta kaikkiaan virta. Vaikka ne otti uunista, niin hetken aikaa tuli saumaa ja sitten ne jäähtyi ne kannat niin, että lakkas palamasta. Lopulta se on sitten, hän löysi siihen ilmeisesti Kemp-hitsauskone valmistajan, Kempin kouluttaja hitsasi ne Kempin koneella. Ja mä sain ne silloin juhannuksena 2024 takaisin sieltä täyttöhitsattuna. Ja kiikutin sitten saman tien kansisetille, jossa sanottiin, että nyt on paha tilanne, että tässä on 6-8 viikon jono. No ei se mitään, mä jätän nämä kannet tänne, että sitten laitetaan jonon päähän. Mutta käytännössä siinä sitten meni 6-8 viikkoa veny 8 kuukaudeksi, eli ne valmistui
2025 helmikuussa sitten saan ne takaisin kansisetilta. Ja tässä takana nyt sitten on. Tässä näin. Valmiina. Tai valmiina jatkotoimenpiteisiin, mutta käydään näitä läpi sitten seuraavalla videolla. Morjes.